Pille. Paikalla. Ruokamo Ari. Mikon kassa. Hei, olen Petri, olen Karvus. Mukava päästä tän läpittäisen arjesta irtautumaan. Itellä kans ekat hackfestit tiossa ja hyvillä mielin tänne lähdössä. Tähän tulee yhden näppäimen sofistikoitunut käyttöliittymä. Ideana on siis tässä mulla semmonen, että tällä voisi tehdä niinku mitä tahansa syntikka. Mätsejä, soundeja, mutta BCB-rack, niin se systeemi, mutta tää pyörii sitten niinku efektinä Reaperin sisällä. Mitä täällä tapahtuu? Yritä herätä. Niin Marko Taponen, miten täällä menee tänään? Aivan loistavasti. Tää on aamu lähtenyt käyntiin aika vilikkaana. Tässä on ilmeisesti ollut läpsusten vaihto yöllä, että Seiskalta oli viimeiset lopettanut ja sitten vähän sen jälkeen tultiin tähän värkkäämään, että täällä on kaikenlaista hulinaa menossa. Kivasti ensimmäinen päivä meni, että minulla on tuo softapoikin kivasti mennyt, että ei mennyt pari tuntia, kun palaa kyllä vanhakin koodin muistiin. Ja sitten aikainen startti ja nyt vaan sitten rautakauppaa pyörällä polkaisemaan, että saadaan tarvikkeita lisää flipperiä. Nyt mulla on irto DVD-soitti, jonka kaivoin tuolta MacBookista. Otin klassikko matopeli, mutta tässä on sellainen versio, että kun tietyn määrän pistettä saa, niin tänne nyt on uusi mato. Täällä se tuli tämä viesti ja sitten tuli se voittaja.